No niin, rakkaat lapsukaiset, se olisi kaikkien lempitubettaja Jusu täällä taas. Tänään mulla on teille kerrottavana semmonen tarina, että ei huhhuh, että löytyy meinaan plot twistit ja kaikki. Tänään olisi meinaan luvassa tarina iloisesta parturista. Mutta tälleen nopeasti ihan alkuun mä haluan sanoa, että mä oon ruvennut uppaan semmosia tosi eeppisiä snappimuistoja YouTube-shortseina, että siellä on videoita, missä Arsi tekee stuntteja ja Santtu ragee ja silleen, että niitä on tullut yksi joka päivä ulos, ja niitä tulee niin kauan kuin mulla on niitä ladattavana, että eihän noista shortseista tienaa niinku yhtään mitään, mutta ehkä ne boostaa mun kanavaa tai jotain, tiettekö te, niin saa sen 100K joskus täyteen. Ehkä. Mutta kuitenkin, pidemmittä puhetta, eiköhän mennä suoraan asiaan. Elikkä tosiaan tää tapahtui vuosi pari sitten mun snappimuistojen mukaan vuonna 2021. Mulla oli, niin kuin mulla usein on, tosi akuutti tarve mennä parturiin. Niin me sitten erään mun kaverin kanssa etittiin tästä lähialueelta kaikista halvin mahdollinen parturi. Ja se sattui tosiaan olemaan nimeltään Iloinen parturi, joten sinne me sitten matkattiin. Kun me saavuttiin tän parturin luo, niin jostain syystä se ovi olikin lukossa, vaikka sen parturin kuulukin olla auki. No, sieltä kadun toisella puolelta sitten huikkaa semmonen setä, että hei. Ja sitten se tosiaan tuli selittää meille, että joo, anteeksi, toi minun maksupääte hajosi ja minua rupesi harmittamaan, niin menin tonne terassille oluelle. Toi oli japanilainen aksentti, toi tosi paha, mut katkes netti. Mä ne nyppään jalalla toi johdon irti. No mutta onneksi kuitenkin me ollaan Moneyboss ja meillä sattuu olemaan mukana käteistä, niin tämähän ei haittaa. Me sitten mentiin siitä sinne sisälle ja tää jäbä oli tosi mukava, että se tarjosi meille avokado, jotain smoothie juomaa. Ja sitten me saatiin itse valita, että mitä musaa me pistetään soimaan semmosesta jäätävän kokoisesta JBLn Bluetooth-kajerista. Tiedätte kyllä just mitä kajaria mä meinaan. No tästä te saatatte kelaa, että no, olipas kovaa palvelua. Mutta valitettavasti meillä oli siinä aikamoinen kielimuuri niin kuin ylitettävänä. Et meinaan sitten, kun mun mielestä ne hiukset oli niin kuin tarpeeksi lyhyet, tai täytyy sanoa, että jopa vähän liian lyhyet, niin mä olin silleen, että joo, että nyt riittää, että voit lopettaa leikkaamisen, että ne on nyt hyvät, lopeta. Ja tosiaan sehän jo vaan vastasi mulle, että mitä sinä tarkoitat? Ei kun, aa, nyt mä ummarsin. Ja sit se vaan jatkaa leikkaamista. Se vaan jatko niinku kunnes mä olin käytännössä kalju. No okei, ei ihan kalju, mut tiedättekö sitä, kun se on sillä tummakkoilla mieshenkilöillä on aina semmonen niinku tosi lyhyt hiukset. Ja sit siinä on semmosia ihmeen veivejä. Tai semmosia, niin se oli niinku se mut ilman veivejä. Eli kutsutaan siiliksi siis suomen kielellä, mut tosi lyhyet hiukset kuitenkin. Mä muistan, mä menin kaverin luokse sen jälkeen, niin se vaan oli silleen, että Jusu, sulla on ihan goofy doo-doo ass haircut oikeesti, äijä. Se oli niin paha, mutta se oli halpa. Se oli tosi halpa. Koko setin hinta oli siis vain 15€. Nykyään mä käyn tuplasti kalliimmassa parturissa, mutta se johtuu vaan siitä, että ne leikkaa siellä hiukset niin kuin mä ohjeistan. Ja no, mun ohjeistus kyllä on joka kerta, että samat hiukset, mut lyhyemmät. Mut se toimii. Et niinku jos mä haluun siilin, niin mä pystyn kyllä vetämään sen ilmaiseksi. Et sit ei tarvi maksaa 15€, se on tosi helppoa. No, tää nyt ei oo niinku mitenkään ihmeellinen tarina. Ja mä en kertois sitä teille, jos tässä ei olisi isointa plot twistiä ikinä. Vaan eilen kun mä striimasin, niin mua käskettiin googlaamaan iloinen parturi. Ja ai että mitä mä löysin. Mä nyt en voi sanoa pahaa R-sanaa tällä videolla tai lähtee mainokset, vaikka ne lähtee joka tapauksessa ja sit mä joudun venaan, että ne tulee takaisin. Mutta tosiaan, te löydätte tän koko jutun, jos googlaatte vaan iloinen parturi, mutta käytännössä tän parturin omistaja oli ottanut jonkun tosi humalaisen muijan kadulta ja vähän ottanut sen kämpilleen ja sit vähän silleen ottanut sen väkisin ja kuvauksen mukaan oikeesti tosi törkeesti. Sit sillä oli kans hyvät selitykset, että vähän oli vaan kahvia juotu ja annoin tosiaan sen naisen polveen vähän tommoista käsirasvaa, kun näytti pahalta. Mutta siitä ei ollut mitään käryä, että miten tän miehen siittiöitä oli päätynyt tän naisen erinäisiin koloihin. Ei mitään, ei, se oli tullut vessanpöntöstä. No mutta, tällä hetkellä kuitenkin tää enemmän tai vähemmän iloinen parturi on vankilassa ja iloinen parturi on pysyvästi suljettu. Että tää oli tämmönen niinku vähän lyhyempi tarina, mutta mun mielestä toi oli tosi mielenkiintoinen. Että tykätkää jos tykkäsitte ja tilatkaa jos tilatututtaa, että saadaan ehkä joskus se 100K täyteen. Ja tässä on tosiaan vielä meitsin live-reaktio siitä, kun mä sain kuulla asiasta. Mitä googlaapas iloinen parturi, tulee murha-infolanka. Mitä? Mitä?
sitä kehitysvammaista naista ne mitä? Mitä? Tämä lehdistön suosikki iloinen parturi Mustapa Kalal on näköjään jo toista kertaa tuomittu rikoksesta 2 vuoden sisällä ja ilmeisesti vieläkin vapaana. Naimisissa 52-vuotiaan suomalaisen naisen kanssa ja omistaa parturiyrityksen Härmälän rannassa Pirkanmaalla. Mitä tää tarkoittaa?